tervehdys kaikille. Minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon Black 2 Mono Fire läpipeluun pariin. Luvassa osa numero 10 ja viimeinen jakso. Tosiaankin viime kerralla kärvennettiin 4 Elite Four jäsentänyt heidän ruumiinsa palaavat tuolla omissa heidän huoneissaan. Tällä hetkellä kaikilla membereillä on esineet. Koronalle annettu Bakkemi boostaamaan sen Signal Beamia. Endeavol on Charcoal boostaamaan sen tuli-iskuja. Sitten Darmanil on Expert Beltti ja samoin myös Sulattamolla. Virvoilil on Ghost Gem ja Vindilla Dragon Gem. Ja tällä aloituksella mennään itse championia vastaan, joten eiköhän lähdetä patsaan. Patsas hissillä tuonne alas. Elite Fourin alapuolelle, josta pääsemme sitten rappusia pitkin turvallisesti ilman mitään NL-linnoja. Isot portaat ylös ja väsyneenä kohdataan sitten championi tuolla rappusten päässä. Ja tähän taisteluun päättyy tosiaankin tämä monojuoksu, eli monojuoksun finaali lähtee tästä sitten käyntiin ja katsotaanko täällä jotain salaisuuksia. Ei todellakaan ole mitään nähtävää näissä, mutta tuolla edessäpäin on se, kenet me haastamme viimeisessä jaksossa, eli Champion Iris. Tervetuloa haastaja. Valot päällä. Kyllä mä voin tänne lyhdytkin sytyttää. Olen odottanut tätä. Mä haluun tänne. Championin huone on kyllä siisti ja tämä championin musiikki on kyllä mahtava. Me tiedämme tämän champin jo, me olemme kohdanneet hänet V2 randomizer läpipelussa. Mutta en halunnut mainita hänen nimeään syystä, että tiedätkö mitä? Mä odotan tätä matsia ja oikeesti, ne treenerit, jotka tulee tänne, niin oikeesti tahtoo voittoa. Ja mä tahdon voittaa tulityypin boksuilla. Nyt näytetään niin palava ottelu, että tästä sun boksusta jää mitään muuta kuin pelkkää tuhkaa. Minä, Iris, aion voittaa sinut. Ja tulipoksusi. Hänen dragoninsa vastaa meikäisen tulipoksut jälleen kerran. Minusta tehdään tänään tulimestari, jos tehdään. Katsotaan, miten menee. Your challenge by champion Iris. Iris lähettää Hydreigonin. En ole tätä musiikkia kuullut pitkään aikaan. Lähdetään heti liikenteeseen Bakkemilla. Siitä pitäisi pudota. Ja niin putoaa. Sitten tulee Radigan. Laitetaan vaikka Daruman sitä vastaan. Molemmilla on Cheer Force-abilityt, mutta en tiedä oliko täällä Roughskinia ja siitä en muista. En muista tarkalleen. Oi, critical hitti. Oikein loistavaa duunia. Akron. Laitetaan Endeva. Tähän vääntöön. Agron. Ei ole kyllä dragoni, mutta onhan se kiva nähdä tuotakin välillä. Mun muistaakseni tällä ei ollut turvyä. Siellä oli Rockhead, kyllä. Sitten Haxorus ja sitä vastaan Windi, koska Dragon Gem. Ehkä me oltiin liian ylirevuisia tätä haastetta vastaan, mutta minä en välitä enää. Outrage. No kyllä se voi hanttiin pistää, ei siinä mitään. Yrittää aina saa. Tämä on se viimeinen dragon ja sellainen Arkeops ja Lapras jäljellä. Ja sillä on fokussas. On yhdet Dragon Dancet, mutta mun Outrage ei oo boostattu enää. Vai ottakohan se sen... Mä en tiedä, ottaako Dragemi enää niin kuin jälki-iskun vaikutuksen, mutta nyt ei ainakaan ota. Katsotaan, pystytäänkö vielä vaikuttamaan. Ei tietenkään! Mun tuurilla ei tietenkään voida vaikuttaa mihinkään.
Nyt tulee uhkaavaa, se boostaa toista kertaa. Mulla on paras lyödä. Ei! Epistä. Nyt lähtee porukka kävelemään. Tuodaan korona. Hiilataan windia, vedetään extreme speed siihen. Tää muuten nirhaa meidät kaikki, jos me ei tehdä mitään. Korona kyllä kuolee tuosta. Ei mitään jakoa. Meillä on yksi first priority, niin se ei voi olla sille asialle enää mitään. Siinä e-speedestä pitäisi pudota. Noin. Nyt voimme jatkaa tätä matsia turvallisesti. Tuodaan... sulattamo tätä vastaan. Sillähän on expert belt, niin supereffektiivi isku. Pitäisi tehdä jonkinnäköistä jälkeä. Sieltä tulee surfi, mutta mulla on gentle, mun pitäisi kestää yksi surfi. Jep. Niin kestetäänkin. Pidetään flamethroweri vielä läpällä siihen päälle. Noin. Ja viimeinen Oksun Archeopsista vastaan virvalyhty. Nyt ollaan käytetty kaikkia tässä Champion-matsissa. Archeops viimeinen. Tämän kanssa minä aion pistää viimeisen niiti. Rockslide. Älä kuole siihen. Please. Yes. Shadow Ball. Ghost Game. Let's go. Ei pidä champion musiikki pilata tämmöisellä kuoleman pimputuksella. Se oli siinä. Se oli siinä. Tulipoksut on voittaneet. Mä tein mut parhaani, mutta hävittiin. Meikä on nyt tulimestari. Yes. Uploadin paikka on paikallaan tähän. Mä en halua taputtaa. Mä tiputan muuten capture cardin pois mun polvelta. Oh yeah. Se oli siinä. Mennään ikuistamaan nämä tulipoksut tuonne Hall of Fameen. Ja siinä on hyvät symbolit. Ghosty Fighting, Psychic ja Darkki symbolit tuolla kiertoradalla. Ja rappuset tuonne keskelle aurinkoa. Mennään äkkiä! Ei mikään kiire ole. Tämän videon nähdessä näin uutta osa, niin Ultramoon tulee viikon päästä, niin meillä on siihen kiire uusiin Pokemon-peleihin, joten ei ole jäädä tänne jumittaa enää. Tämä on Hall of Fame, ja tänne tallennetaan sinun tulipoksusi, jotka ovat kärventäneet lukuiset kouluttajat tällä alueella, ja Pyromaani Arskan seikkailut päättyvät tähän paneeliin, johon minä pallon nyt lasken, jotta meidät voidaan skannata tuonne taululle ikuiseksi ajoiksi muistoksi siitä, että tämä mies on YouTubeen vetänyt tulipoksuillaan ja hakanut 8. kerran monojuoksunsa läpi. Korona level 62. Endeva meidän starteri 62. Kukaan ei saanut 63 levua. Hyvä. Hall of Fameissa Daruman 62. Sulattamo Magmortar lopussakin level 62. Virvalyhty 62. Virtalyhty. Se olisi Magnetsonen sit. Ja Windy level 62. Arvon ihmiset, se oli tulijuoksu. Minun puolestani teille, elikkä se oli siinä arvon katsojat. Pokemon Black 2 Monofire pelattu 25 tuntia ja 52 minuuttia yhteensä tätä tulijuoksua. Ja niin siinä on mun tiimiläiset vielä näytetään ennen kuin painetaan lopputeksteihin ja loppupuheisiin ja kaikkea sellaista, mitä haluatte tietenkin meikäläiseltä suusta nyt kuulla näin viimeisissä metreissä. Tosiaankin, se on nyt niin kuin, mä en olettanut, että mä saisin tätä ennen armeijan päättymistä valmiiksi tätä sarjaa, mutta meikäläisellä olikin sitten sen verta aikaa tätä edetä sitten armeijan vapailla, niin päästiin sitten aikaisemmin lopettamaan tämä
tulijuoksu, kahdeksas monojuoksu päättyy. Ensimmäinen oli Water, toinen Flying, kolmas Buck, neljäs Darkki, viides Steeli, kuudes Elektrikki, seitsemäs Groundi ja kahdeksantana itse Fire-tyypitys. Ja se oli siinä. Siinä on meikäläiset tiimiläiset nähtiin viimeisen kerran ja korona meinasi tulla vielä toista kertaa. Nyt me aukastaan Challenge Mode tähän peliin, mikä ei nyt ole niin suuri asia enää, koska en aio jatkaa tätä sarjaa tämän jälkeen. Tämä päättyy tähän 10-jaksoon. Niin kuin monot päättyvät aina championiin ja niin nyt päästään Challenge Modeen ja Infrared Communication voidaan avata settingit ja map locationit ja sun muut. Tallennetaan peli ja se olisi sitten Pokemon Black 2 Monofire sitten taputeltu siinä. Onneksi päästiin hoitelemaan championi melkein ongelmitta, mutta kyllä siinä nyt melkein kuoli virvalyhty ja korona piti uhrata ja että saatiin petollinen häksökö, joka olisi tappanut meitä kaikki, jota saatu se tapettua. Mut siinä lopputekstit annetaan niiden rollata tässä ja meikäläinen voi sitten avautua tässä jälleen kerran taas ja kiitellä teitä kaikkia tämän läpipelun katsomisesta ja sellaisesta. Joten Arska, kerroppas meille, mitä mieltä olit Black 2 Monofirista? Nyt kun me saatiin tämä Capture Cardi nyt sitten tämän vuoden keväällä saatiin sen, niin meikäläinen päätti sitten siinä vaiheessa, että sen sijaan, että mä pelaan emulaattorilla tulijuoksun, missä mä olisin sitten varmasti vaihtanut versiota White 2 ja korvannut ton Magmarin sitten Kameruptilla, koska emulaattorilla ei voi vaihtaa Pokemoneja ja Nyt sitten päätin sitten sellaista, että nyt kun Capture Card tuli ja meikäläiseltä löytyy tuolta laatikosta tuo Black 2, niin meikäläinen aloitti sen alusta ja aloitin alusta ja päätin, että siitä tehdään monojuoksu vielä tämän vuoden kunniaksi, kun nyt armeijakin sitten oli tulossa, niin ja yksi monojuoksu vasta takana vuodelta 2017 ennen näiden Capture Card läpipeluiden virallista alkua, niin mulla siis oli tuo Rupi Monogroundi oli viimeisin monojuoksu, joka siis oli tämän vuoden helmi-maaliskuun ajan, ennen kuin aloitettiin sitten tämä Pokemon X Arslokke ja mun vihimatsit ja sellaiset sarjat, niin mä päätin, että 3DS-lältä pitää nyt kuvata joku DS:n läpipelu monoksi, ja multa löytyi Black 2, niin meikäläinen päätti sitten monottaa Black 2, ja sille otin tyypitykseksi tulityypityksen, ja se oli tämä kahdeksas monojuoksu, ja kaksi monojuoksua vain tältä vuodelta, eli 2017 monot oli tässä, eli Monofire oli tämän vuoden viimeinen monojuoksu, Monocrownin kanssa vain kaksi tänä vuonna, viime vuonna mentiin 3, ja 2015 ei ollut mitään, 2014 vedettiin kolme monojuoksua läpi, mutta aloitettiin monojuoksut 2013, siellä oli vesi, päättyi vasta 14, sitten 14 tehtiin Fly, 14 tehtiin Crystal, 2016 tehtiin Darkki, Steel ja Elektrikki, ja tänä vuonna Groundi ja Fire. Ja yleisesti tykkäsin pelata Black 2, halusin, että tää pelataan tulityypityksellä, ja mä pääsin onnistumaan, mulla oli kyllä isot levut liigassa ja champissa, että se nyt vaikutti asiaan, tietenkin se mun onnistuminen plus mun matkassa oli krittikin mukana. Niin meikäläisen mietteet oli ihan positiivinen, tää oli ihan kiva veto, tykkäsin tästä, että halusin tulityypytyksen ja mä onnistuin tulityypylle vetämään tämän. Enkä ole Black 2 aiemmin tehnyt ikinä monoa, ja tää oli mun ensimmäinen kerta, kun mä Black 2, että White 2 pelaan monojuoksua. YouTube Blackissa ja Whiteissa olen pelannut jo monoja, mutta en Black 2 puolella vielä, koska en ole jaksanut pelata tätä peliä. Koska edellisen save, minkä mä poistin, niin se oli kans joku monojuoksu. Se oli duo-monojuoksu. Siinä oli Poison ja Groundin, vain duo-tyypin läpipelu, eli duo-type run, jossa oli siis Poison ja Groundi samaan aikaan. Niin meikälän siis pisti ton savein päälle sitten Black 2 tulijuoksun, ja se päättyi oikein hyvin, 10 jaksoa. Tavoitteena oli, että saisin sen tehtyä armeijan loppuun mennessä, ennen kuin kotiudun, ja mä onnistuin tavoitteessani. Mulla on tässä tämän videon julkaisun hetkellä melkein 30 päivää inttiä jäljellä, eli mä palaan joulukuun puolessa välissä, jonka jälkeen sitten alkaa taas mun videot tulemaan normaalisti ja yleisemmin.
Elikkä monojuoksu, tulijuoksu kesti siis heinäkuun Intin ensimmäisestä lomasta tähän Intin melkein viimeisiin metreihin kesti tämä koko läpipelu. Olisin luullut, että se olisi kestänyt pidempäänkin sen viimeistelyn, mutta kumminkin saatiin se tehtyä sitten ennen joulukuuta ja se on hyvä näin. Ja kiitoksia vaan kaikille muuten seuraajille jälleen kerran taas tämän sarjan katsomisesta, vaikka nyt tällä hetkellä kun mä kuvaan tätä, niin tämän sarjan suosio ei edes voittanut Rubikroundia. Tai ei ole vielä voittanut Rubikroundia, painotussanalla vielä ei ole voittanut Rubikroundia, mutta tää on tällä hetkellä yksi 8 heikoimmin menestyneistä monojuoksuista, koska ihmiset on yllättänyt meikäläisen videot vähän vähemmälle. Ja niin olisin toivonut, että tässä olisi tämä Black 2 Monofire ollut yhtä suosittu kuin mitkään muutkin Pokemon-sarjat täällä, mutta ei siitä nyt voi enempää sitten valitella, jos ei se nyt suosiossa voita edes tämän vuoden Rubikroundia, mutta ei se haittaa, tämäkin on monojuoksu ja monoformaatio on jo pyörinyt kauan, niin sillasta. Mutta silti siitä huolimatta olen todella kiitollinen kaikille niille, jotka tämän sarjan kattoivat ja katsoisi ensimmäisestä jaksosta asti tähän viimeiseen 10 jaksoon, vaikka mä sanoin, että marraskuussa pidetään tauko tästä ja joulukuun alussa vedetään loppuun, niin se johtuu siitä, että mun inttisysteemit siellä pistetään mun suunnitelmat vähän sekaisin, joten mä päätin, että nyt marraskuussa vedetään sittenkin tämä peli loppuun. Ja nyt tässä The End Screenissä aion announcittaa jälleen kerran, eli monojuoksut jatkuvat sitten ensi vuonna jälleen kerran, niin kuin kun perinteen tuon takaisin, niin sitten myöskin jatketaan. Monojuoksut jatkuu ensi vuonna, katsotaan kuinka monta monoa silloin pystytään vetämään. Mutta tänä vuonna armeijan takia jouduttiin vetämään vain 2. Jos Intia olisi ollut ollenkaan, niin oltaisiin vedetty varmaan 3 monojuoksua tänä vuonna. Mutta 2 monojuoksuun päätämme vuoden 2017, eli Rubikroundi ja Monofire. Toivottavasti piditte molemmista monojuoksuista ja katsojakysymystä en heitä, koska en käytä enää niitä, koska niihin ei enää nykyään vastailla ollenkaan, niin mutta silti katsojat voi sinne kommentti, jos on vaikka laitella suosikki tulijäsentä tuonne tästä 6 paatysta. Endeva, Windy, Daruman, Korona, Virvalyhty ja Sulattamo. Nämä 6 memberiä oli mun tiimissä, mikä niistä oli teidän suosikki, mutta siihen ei tarvitse vastata, koska en luota siihen, että kaikki kansalaiseni tätä videota nyt katsoisivat. Mutta ensi vuonna jatketaan monojuoksuja ja ei mulla muuta. Oikein paljon kiitoksia kaikille Pokemon Black 2 Monofiren katsojille. Me nähdään ensi kerralla seuraavien videoiden merkissä ja me nähdään ensi vuonna seuraavan monon merkissä. Elikkä se olisi mun puolesta. Morjens!